Tervetuloa tulevaisuuden kestävä Suomi-podcastiin. Suomalainen kilpailukyky lepää vahvasti suomalaisten yritysten harteilla. Nopeasti muuttuvassa maailmassa yritysten kyky ennakoida ja linjata tulevaisuutta on olennainen ja sen keskiössä on aina yhtiöhallitus. Hallitustyöskentelystä on monia mielikuvia, tapa toteuttaa sitä varmasti vaihtelee esimerkiksi pörssiyhtiöiden ja startuppien välillä. Ja tässä jaksossa tulevaisuuden kestävää hallitustyötä on mun kanssani pohtimassa henkilö, joka tuntee nuo molemmat puolet. Rönön toimitusjohtaja ja perustaja, lukuisten yhtiöiden hallitusammattilainen, kasvuvalmentaja, vuoden nuori hallitustekijä 2022 sekä muun muassa Slassin, Indiedeissi ja perusta perustaja Helene Auramo. Lämpimästi tervetuloa. Ihana olla täällä. Ihana saada sut tänne. Helene, sulla on hengästyttävä ansioluettelo. Olet ehtinyt tehdä paljon ja nähnyt todella laajalla kirjolla suomalaista hallitustyötä sekä yrittäjän että advisorin roolissa, että johtajan että hallituksen jäsenen roolissa. Jos mennään kattoon isoa kuvaa, niin onko suomalaisten yhtiöiden hallitustyö tulevaisuuden kestävää? No on ja ei. Ei ole semmoista yhtä vastausta. No jos lähdetään verkaan tarkemmin, niin miltä osin se tyypillisesti on tai mitä sä oot tunnistanut, että mitkä asiat siellä, siellä on niin kuin kohdallaan ja ehkä sitten taas toisaalta, että missä meillä on noin niin isossa kuvassa parantamisen varaa? Mm. Se lähtee varmaan niin kuin sanasta muutos, eli kuinka paljon niin kuin muutosta on tapahtunut. Monissa asioissa muutosta on tapahtunut ja monissa asioissa niin kuin ei. Ja se mitä meillä on tänään, niin ei toimi enää huomenna, eli koko ajan meidän pitää olla mukana siinä muutoksessa. Se, mikä ei toimi, niin on esimerkiksi diversiteettiasiat. Eli meillä ei ole kauhean monimuotoisia hallituksia edelleenkään. Pientä kehitystä on tapahtunut, mutta ei kuitenkaan riittävää kehitystä. Sitten voidaan katsoa teknologian näkökulmasta, digitalisaation näkökulmasta. On hallituksia, jotka hyödyntää teknolo teknologioita tosi hyvin, mutta sitten on hallituksia, jotka edelleen pyörittelee papereilla asioita. Sitten on vielä ehkä semmoinen niin kolmas juttu on, on se, että miten sitten niin kuin tehdään kestäviä strategioita ja kuinka nopeasti pystytään niin kuin muuttamaan suuntaa ja ää, hakemaan niin uusia mahdollisuuksia. Kolmas, että ehkä tämä on se kaikista tärkein tämä viimeinen, minkä mä sanoin. Niin osa yrityksistä pystyy to, tosi nopeasti muuttumaan ja osa taas sitten ei niin hyvin. Hmm. Tuossa herää kysymys, kun sä oot paljon nähnyt erilaisia hallituksia, erilaisia yrityksiä, niin kuinka laidasta laitaa se skaala on, kuinka tavallaan niin sanotusti jämähtäneesti versus tulevaisuus edellä siellä niin kuin mennään, että onko se, onko se ihan valtava? Kaik ihan kaikkea on. Ihan kaikkea on ja ehkä niin kuin se, ne hallitukset, missä mä oon itse niin kuin ollut, ollut, tekemisissä ja varsinkin startuppiskeneessä, missä mä pyörin aika paljon, niin siellä on yleensä aika kuitenkin semmoista, sanotaan, tullaan asioissa edellä. Siellä on sähköinen allekirjoitus, siellä on digitaaliset työvälineet, mitä käytetään. Siellä pystytään aika hyvin muuttamaan sitä suuntaa. Mutta sitten jos mennään moneen tämmöiseen niin perinteisempään yritykseen, niin siellä, mulla on esimerkiksi tullut itselle yllätyksenä, että siellä ei ole vaikka sähköistä allekirjoitusta, koska mä oon ollut hallituksissa jo varmaan 10 vuotta ja on ollut. Niin edelleen on niitä, jotka on siellä tosi niin kuin, tavallaan takapajuisessa maailmassa. No sitten on tietenkin yrityksiä myös, sellaisia, jotka on yrittäjälähtöisiä. Siellä voi olla hallitus, missä on, yrittäjät itsehallituksessa ja siellä ei ehkä sitä työtä tehdä samalla tavalla kuin sitten taas ammattimaisessa hallituksessa. Että hyvin niin kuin erinäköistä hallitustyötä on. Jos mietitään vielä toista äärilaitaa tai kahta vastinparia, että on tämä pörssiyhtiö, jotka on yleensä tämmöisiä niin kuin, ää, pitkäikäisiä, jopa ikonisia suomalaisia yrityksiä, ja sitten on taas niin kuin startuppeja, jotka elää ihan toisenlaisessa maailmassa, niin minkälaisia eroja niiden välillä tyypillisesti on? Mä oon ollut vaan niinku itse noissa tai niinku First North-pörssiyrityksissä tai niillä, jotka on ollut listautumassa sinne. Eli mun kokemus on sitten taas ehkä siellä enemmän se, että ne on ollut hyvin ketteriä ja siellä on ollut kaikki digitaaliset työvälineet niinku käytössä. Et tota, ehkä enemmän se oma, oma niinku, mm, kokemus tai näkökulma tulee sieltä semmoisesta niinku yrittäjälähtöisestä maailmasta molemmissa näissä yrityksissä, missä mä oon ollut jotka on prosessissa mukana, niin siellä on ollut yrittäjälähtöiset niin kuin ne, ne, toimarit. Joo. Ja siellä ollaan kyllä käytetty kaikkia digitaalisia työvälineitä niin kuin siitä saakka, kun mä olen ainakin siellä ollut ja uskon, että myös ennen sitä. Joo. Tota, sä mainitsit ensimmäisenä tuossa sitten, että missä meillä ehkä olisi kirittävää ja parantamisen varaa, niin tuon diversiteetin. Ähm, no. Me ei Suomena välttämättä olla monimuotoisin maaperinteisestikään jo, ehkä riippuen sijainnista ja kansakunnan rakenteesta, mutta ä, mitä arvoa se monimuotoisuus voi tuoda hallitukseen? Miks, miksi sitä ei olisi varaa unohtaa myöskään tuossa niin yritysten johdossa? Kyllä se tuo niin tutkimusten mukaan niin monenlaista hyötyä. Yleensä ä, monimuotoiset hallitukset tekee parempia päätöksiä, että ihan tutkimusten mukaan saadaan parempia tuloksia aikaiseksi. Ne on innovatiivisempia. Ne pystyy tarkastelemaan asioita hyvin monesta eri näkökulmista. Ja tavallaan voisi ehkä sanoa, että ne on myös fiksumpia. sieltä tulee paljon erinäköisiä hyötyjä. Mutta aina kun puhutaan monimuotoisuudesta, niin asia, minkä mä haluaisin nostaa esiin, on se, että, kyse ei ole vain sukupuolesta. Ja usein me puhutaan nais- ja mieshallituksista ja, tästä näkökulmasta. Ja itsekin on paljon myös siitä Puhunut, kun ollaan tehty selvityksiä aiheesta, mutta enemmän se on niin kuin, sitä, että on erilaista osaamista, on erilainen tapa ratkoa äh, haasteita tai äh, erilainen tapa niin kuin, hahmottaa maailmaa. Eli mä niin kuin, tarkastelisin diverseettia aina mieluummin niin tuosta näkökulmasta, mutta tällä hetkellä niin kuin, monesta eri syystä ja näistä kiintiöistä muun muassa, muun muassa johtuen, niin se keskustelu on aika paljon siellä niin kuin, naiskiintiöissä ja, ja sukupuoli diversiteetissä. Mutta se on siis, diversiteetti on hyvin paljon muutakin. On, on joo. Ja minusta olisi ihanaa, jos sitä käsiteltäisiin niin kuin laajemmalti. Mutta se on tietenkin tosi vaikeaa, koska me esimerkiksi Brönössä ollaan tehty joka vuosi tätä selvitystä, viimeistä kolme vuotta, että miltä pörssiyritysten hallitukset näyttää Ja siellä me ollaan tarkasteltu just sukupuolta, ikää ja kansa, kansalaisuutta, kansallisuutta. Ja se, miksi me ollaan niitä on, tarkasteltu, on se, että ne no, on aika helppo niin katsoa, koska me saadaan se tieto niistä pöytä- tai näistä niin kuin rekistereistä. Mutta sitten jos me mennään vaikka siihen, että miten sä teet päätöksiä tai mikä se sun tausta on, niin se on paljon vaikeampi. Eli vaikka mikä on mun tausta, onko mä business, niin kuin, onko mä liiketoimintaosaaja, mä oon opiskellut myös taideteollisuuskorkeakoulussa, onko mä luova, mikä mä on niin on todella vaikea niin kuin laittaa ihmisiä eri luokkiin. Tai sitten se, että miten mä teen päätöksiä, päätöksiä niin me ei oikein pystytä samalla tavalla käy, niin kuin, käymään sitä keskustelua, koska me ei niin kuin, nähdä sitä. Että, tai pystytä hahmottaa, että onko joku hallitus sitten millä tavalla niin kuin, muuten monimuotoinen kuin näillä aika perinteisillä niin demografia-asioilla. Niin, ne määrät on aika suppeet loppupeleissä, millä on, nyt pelataan. Ja, ja pystytään niin sanotusti, niin kuin sanoitkin, jopa tutkimaan sitä niin kuin aika pienellä, loppupeleissä pienellä määreillä. Ää, sä sanoit tuosta niin sukupuolikiintiöstä, siihen on pakko mennä. Mitä mieltä sä itse olet siitä? Niin, tämä on vaikea kysymys. Mä oon ekan kerran pohtii tätä, kun mä oon opiskellut Harvardissa hallitusammattilaisten kurssin joku about, olisiko se kymmenen, ei ole kymmenen vuotta, kahdeksan vuotta sitten. Eli mä hain, hain Harvardin tekemään tämmöisen kurssin ja pääsin sinne ja siellä oli semmoinen 80 johtajaa. Mä olin nuorin ja meitä oli viisi naista siellä about ja siellä käsiteltiin silloin ekan kerran tätä, tätä kysymystä ja siihen aikaan mulla oli tosi vahva näkökulma Mä olin muutenkin ehkä vähän vielä mustavalkoisempi silloin, mutta minulla oli se näkökulma, että ei, ei missään nimessä tarvitse olla mitään kiintiöitä, että, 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 että miksi pitäisi olla. Mutta sit, tota, sitten tuotiin esiin niitä tutkimustuloksia, että kun oli ollut kiintiöt, niin se tilanne oli parantunut tosi paljon nopeammin. Ja sitten se proffa kysyi tällaisen kysymyksen että niin kuin meiltä naisilta, että jos tulisi kiintiöt, niin tota, voisitteko te olla kiintiö niin kuin naisina? jos se tilanne muuttuisi niin kuin seuraavan kolmen vuoden aikana niin kuin siihen tavallaan tavoitetasoon. Ja silloin aikaisemmin mietin aina, että mä en halua mikään kiintiön aineen. Mutta sitten kun mä hahmotin sen jotenkin, että okei, itse asiassa sillä saadaan aikaiseksi semmoinen muutos, niin silloin mä ajattelin, että no itse asiassa kiintiö voi olla niin kuin tavallaan ihan ok, jos sitä ei muuten saada. No sitten tätä, mä unohdin tämän jutun hetkeksi ja me lähdettiin sitten, Olisiko ollut viisi vuotta sen jälkeen tekemään sitä diversiteettiselvitystä. Ja yksi semmoinen driveri mulla siihen oli se, että mut oli valittu äh, pörssiyritykseen, hallitukseen. Ja, tota, ja sit mä halusin katsoa, että hei ketä muita, niinku, about niinku, naisia. Tai silloin mä olin ehkä nel about nelikymppinen, et ei voi ehkä ihan niinku, nuoreksi silleen sanoa, mutta, mutta ketä muita nuoria naisia on. Ja mä tajusin, että ei siellä ole. Että siellä oli niinku, muutamia. Ja sitten oli tietenkin perheyritysten, perheyhtiöiden, heidän niinku, perheenjäseniä. Niitä löytyi, Mutta ei ollut. Ja sitten mä olin jotenkin järkyttynyt siitä, että okei, että et mä oon itse asiassa siellä niinku yksi harvoista. Ja ähm, sitten kun me tehtiin se selvitys, niin me lähdettiin, meiltä myös paljon sit mediasta niinku kysyttiin just tästä niinku, kiintiöistä. Ja mä joudun uudestaan muodostaa sitä omaa näkökulmaa siitä, että no, mitä mieltä mä oon kiintiöistä. Ja niin kuin mä aina sanoin, ja edelleenkin jos sitä mieltä, että mä en haluaisi, että kiintiöitä on. Mutta kiintiöt on niin ikävä asia ja olisi parempi, että asiat muuttuisi ilman niitä. Mutta jos sitä muutosta ei tapahdu, ja nyt kun kolme vuotta on sitä seurattu, että se muutos on ollut about prosentin luokkaa per vuosi, vaikka keskusteluja on koko ajan, niin pakko on tehdä jotakin, että asioita saa muutettua. Mutta se keskustelu on jäänyt liikaa sinne sukupuolikeskusteluihin, kun on tätä kaikkea muuta. Tälle pitkä vastaus, mikä on mun näkökulma. Mulla ei ole tavallaan yhtä, yhtä semmoista, mutta et olisi ihanaa, jos kiintiöitä ei olisi. Se on ehkä se mun vastaus. Mutta on hyvä pohtiva pitkä vastaus, koska mä luulen, että aika monessa paikassa pohditaan tätä joka tapauksessa tällä hetkellä, että mikä se arvo on tai mistä se arvo syntyy ja mitkä ne arvon tuoton määreet siinä tietyllä tavalla on. Ja tämä aihe on myös semmoinen, että tästä ei oikein niin kuin haluta, ne naiset, jotka on hallituksissa, niin ei tykkää puhua. Öö, eikä, ja taas ne, jotka ei ole, niin ei myöskään tykkää puhua. Ja koska tämä on vaikea aihe ja mäkin saan vihapostia tähän aiheeseen liittyen, niin se on aina vähän sellainen, että ei mielellään sen takia puhuisi. Ja välittömästi aina olla, että onko järkeä, että mä puhun siitä, kun sitten se kuitenkin sieltä tulee sitä negatiivista postia. Mutta tämä on vaan semmoinen niin kuin, rooli, minkä itse olen niin ottanut ja, ja tällä niin kuin, tiellä on jatkettava. Mm kuten sanoit, niin tekin olette tutkinut sitä, niin onko näin, että hallitusmaailma on edelleen keski-ikäisten miesten maailma? No, jos katsotaan tilastoja, niin on. Hyvähän siihen vastavoimaakin on varmaan sitten tavalla tai toisella saada. että kyllähän toi on niinku tietyllä lailla tosi niinku yksi kuin yksipuolinen kenttä. No joo, mutta sitten taas se, niinku, se, todellisuus, missä mä elän. Eli yrittäjänä niin kuin usein sanon, että mä oon voinut luoda sen oman todellisuuteni. Mä oon voinut palkata ne ihmiset, ketä mä haluan siihen ympärille. Ja mun niinku, lähitodellisuudessa, niin on aina ollut naisia ja miehiä about yhtä paljon, ehkä jopa enemmän naisia. Eli myös ne hallitukset, missä mä oon ollut, niin itse siellä on aina ollut myös niitä naisia. Joten mä en ole koskaan ollut sellaisessa tilanteessa, että jotenkin mä olisin ollut tavallaan hyvin vaan miesten maailmassa. Paitsi silloin startupin alkuaikoina. Niin silloin, silloin ennen slashin perustamista, kun mä olin toimaren. silloin ei ollut toimareina naisia niin kuin niin paljon. Mutta muuten, niin kaikkialla missä olen ollut, niin siellä on ollut naisia. On ollut ähm, aikoinaan perustin marketingklinikin äh, tytäryhtiöä tai sisaryritystä Okimoklinikkiä ja marketingklinikillä oli Katariina toimarina. Siellä oli naisia johtajina. Äh, liikennytin perusta, on useampi nainen, vaikka niitä naisia ei aina nostetakaan niin kuin esiin. Slashin perustamisessa on ollut, ollut minä naisena. Äh, Näissä kaikissa omissa kuvioissa on aina ollut naisia, mä sanoisin niin kuin vaat yhtä paljon kuin miehiä. Kyllä, mutta on kiinnostava kulma, koska kun me puhutaan monimuotoisuudesta, niin huomaa, että me puhutaan hyvin pitkälti tässäkin tai sitten mennään siihen sukupuolikeskusteluun. Ja niin kuin sanoit, että se iso arvo voi tulla myös monista muista asioista, tavasta toimia, tavasta hahmottaa, taustasta, mistä tahansa niin tekijöistä, jotka tuo erilaista ajattelua tai erilaista lähestymistä siihen pöytään. Just ne eri persoonallisuudet. Ja, ja, tässä niin kun puhutaan hallituksista ja muutenkin tiimeistä, niin just se, että sulla on ne erilaiset, niin erilaista osaamista, erilaisia persoonia, ja että silloin kun te toimitte tai pystyt toimimaan hyvin yhteen, niin silloin syntyy kaikista parhaita asioita. Ja on se sitten niin normitiimi tai on se hallitustiimi, mä uskon, että se se sama toistuu niin kuin näissä kaikissa. Jos katsotaan tulevaisuuteen, niin uskotko, että hallitus, joka ei ole monimuotoinen, niin voi pärjätä jatkossa? Mm. Jos puhutaan, että se on tämmöinen all male keski-ikäisten miesten paneeli. No, vaikka nois all male keski-ikäisten miesten paneeli, niin siellä voi kuitenkin olla paikalla niin juristi, HR-tyyppi, niin hyvin niin laajalti eri niin eri osaamisalueista, erilaisia persoonallisuuksia, eli uskon, että, että pystyy. Mutta sitten tässä on vielä yksi näkökulma, että jos on tämmöinen niin kuin pelkästään yhden sukupuolen hallitus, niin siinä annetaan myös sitä viestiä sille muulle organisaatiolle, että keitä nostetaan. Ja ää, olisi hyvä myös, että ei erota pelkästään sitä hallitusta, mutta myös niin johtoryhmää. Että ketä siellä on johtoryhmässä, ketä on hallituksessa, onko johtoryhmässä myös HR-henkilöä, niin Onko siellä markkinoinnin henkilöitä? Onko hallituksessa vastuullisuusosa? Eli enemmän se, että mihin se yritys on menossa, mihin ne satsaa. Ja ehkä niin kuin hallituksessakin se, että ketä se hallitus palvelee. Palveleeko se hallitus pelkästään osakkeenomistaja? Vai onko sen tarkoitus myös miettiä, että, että miten se palvelee niitä työntekijöitä, miten se palvelee esimerkiksi yhteiskuntaa tai, tai niin kuin laajemmalti? tarkastelee vastuullisuuskysymyksiä, niin nämä on ehkä sellaisia asioita, mihin, mitä mä miettisin siellä, jos muodostan hallitusta. Tuo on kauhean kiinnostava kulma, ja jos mietitään niin kuin perinteisesti hallitustyön ja hallituksen roolia, niin, niin näetkö sä, että se on jollain lailla muuttunut tässä viime vuosien varrella, tai onko se jollain lailla muuttumassa lähitulevaisuudessa, vai vai onko se joka yhtiössä aina niin kuin hallituksella vähän se oma roolinsa? On se silleen selkeästi muuttunut, että et enemmän keskustelu on siellä niinku, ö, vastuullisuudessa. Ja World Economic Forum taisi niinku, puhua jo tästä niinku, regenerative-näkökulmasta, niinku, että miten rakennetaan... Mä en, tii, mä en, ole sitä, mä en tiedä, mikä regenera, onko se regeneratiivinen. Mikä on tämä sana suomeksi, mutta regenerative. Niin kuin Puhutaan niin, niin, niin. Se, että, että on jo nostettu, nostettu niin kuin nämä asiat, että nämä on, niin kuin, nämä pitäisi olla hallituksen agendalla. Niin kyllä se on vastuullisuuskysymyksiä tullut, tullut vahvasti se, että ne ihmisten hyvinvointi ja että ihmiset on se yritys monessa tapauksessa. Eli ei pelkästään se niin osakkeenomistajien niin niin, taloudellinen niin kuin hyvinvointi tai äm, tuloksen niin kuin maksimointi. Hmm. Ja tarkoittaako tuo myös sitä, että se on sitten jonkunlaista niin kun siirtymää myös, että tuijotetaan vaan menneen ajan tunnuslukuja vai jollain lailla jaa. myös niin katse sinne tulevaisuuteen? Joo, just noin. Ja ää, monessa hallituksessa edelleen katsotaan vaan niitä lukuja ja miten on mennyt ja sitten puhutaan niistä, mutta niin ne parhaat hallituksen kokoukset, missä mä oon ollut itse, niin on itse asiassa hyvin vahvasti niin keskustelevia, coachaavia, sen toimitusjohtajan ja hallituksen välillä, tuodaan eri näkökulmia, ää, uusia ajatuksia, ehkä kyseenalaistetaan niin kun, ja yhdessä pystytään niin kun, hahmottamaan sitä niin kun, tulevaisuutta ja keskitytään siihen, mihin, mihin ollaan menossa, miltä se maailma näyttää ja mikä on se sen, sun oman yrityksen rooli siinä niin kun, tulevaisuuden tekijänä ja maailman niin kun, muuttamisessa on ehkä vahvasti myös siellä startupeilla, niin kun, että startupit on aina muuttamassa maailmaa ja, ja niin kun lähtee hyvin vahvasti siitä, että halutaan niin saada maailmaa paremmaksi, niin sen takia myös siellä hallituksikin puhutaan, mutta mun mielestä myös isommissa yrityksissä ja perinteisimmissä yrityksissä pitäisi puhua siitä tulevaisuudesta. Ja tietenkin on paljon epävarmuuksia, kukaan ei näe tarkalleen mitään vuoden kahden päästä ja ää, mutta että voidaan rakentaa erilaisia skenaarioita ja muodostaa, että mitä se voisi olla se tulevaisuus, tai mitä jos jotakin tapahtuu, jotain isoa, mitä me sitten tehdään. Hmm. Tuo on että hallituksen rooli voisi olla ja, ja tulisi ehkä olla just tämmöinen niin operatiivisen johdon valmentaja tai, tai sparraaja, ja eteenpäin viejä, eikä niinkään se, että joka on sitten kriittinen tutkija tai, tai rankaisia jostain niin tuloksesta. Tuossa varmaan niin on myös hyvin paljon eroavaisuuksia eri yhtiöiden ja eri hallitusten kesken, että miten se hallitus itse oman roolinsa käsittää. Ja, ja, ja mä en ole ihan varma, että, että onko hallitukset aina määritelleet itse itsekään sitä heidän niin kun päätehtäväänsä tai miten he haluavat sitä omaa rooliaan toteuttaa, miten he näkevät se oman kulmansa, koska se on niin kuin visiorakentaminen myös sen hallituksen sisällä, että mitä he halutaan, halutaan olla. Joo, ja se lähtee tosi paljon myös siitä hallituksen puheenjohtajasta, että miten hän lähtee niin kuin sitä viemään. Me Prönässä rakennettiin just uusi hallitus, eli ollaan vielä suht pieni yritys ja meille tuli nyt vasta niin kuin, ulkopuolinen hallitus. Ja, ja, tota, ja lähdettiin niin kuin, siitä, että miten me tehdään tästä hallitustyöstä niin kuin, parasta mahdollista hallitustyöskentelyä. Ja se oli ihana niin kuin, sellainen visio siihen. Ja mun mielestä me kaikki oltiin sitouduttu siihen työstöön. Tämä on ollut sit myös matka, missä me koko ajan muokataan juttuja ja, ja niin kuin viedään eteenpäin. Mutta esimerkiksi viime hallituksen kokous, mikä meillä oli, niin se oli mun kuukauden paras palaveri. Mä olin siis siellä toimitusjohtajan roolissa. Ja sen takia, että tämä hallitus tuo mulle fokusta, selkeyttä. Mä voin kysyä niiltä myös asioita, mistä mä en tiedä tai mä oon epävarma puhuttiin esimerkiksi 90-luvun lamasta. Mä kysyin heiltä, että mimmosta se silloin oli, koska nyt mua paljon mietityttää itseäni toimitusjohtajana niin kuin tämän hetken taloustilanne. Ja, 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 koska mä en, en silloin ollut itse, niin kuin en ole ollut työelämässä silloin, kun on 90-luvun lama, niin mua kiinnosti tosi paljon, että mimmosta se on ollut silloin. Ja musta oli ihanaa, että sitten mä koin, että mä opin heiltä, mä sain uusia näkökulmia. Ja mä tiedän, että mun hallituksen jäsenet on semmoisia, että mä voin aina soittaa heille ja he aina auttaa. Ja mä voin olla täysin oma itseni myös siellä. Mä en mene sinne toimarina lukujen kanssa ja esitä, että joo, joo, nämä menee näin. Ja, ja niin kuin, on ollut myös hallituksissa, missä mä menen vaan esittelee niitä lukuja. Ja sitten siellä katsotaan ja sanotaan, että hyvä tai ei hyvä. Ja, mutta et tuolla niin kuin se hallitus on enemmän, että me koko ajan rakennetaan, me koko ajan mietitään sitä, että, että mikä se meidän paikka on tässä maailmassa – niin kuin, mihin, mihin tulee keskittyä, ää, mikä on tärkeää, mikä ei ole niin tärkeää. He ovat myös tietyllä tavalla kasvattamassa myös musta niin kuin, mm, erilaista toimitusjohtajaa. Eli valmentamassa mua myös mukana siihen, että me kasvetaan isommaksi ja miten mä voin ajatella koko ajan vielä niin kuin vähän paremmin, vähän isommin. Ja tämän hetken pröno on pienempi kuin yrit... esimerkiksi silloin, kun mä olen ollut okimoklinikin ja marketingklinikin, siellä oli niin kuin isompi mun tiimi, mutta, mutta silti jotenkin tässä on ihanaa saada tätä valmennusta sieltä omalta hallitukselta ja mä toivon, että tulevaisuuden hallitukset toimii tällä tavalla niin kuin valmentajana ja aut... ovat auttamassa sitä toimaria, että se toimari pystyy tekemään paremmin, sitä, toteuttaa sitä niin kuin yrityksen strategiaa paremmin. Hmm. Tuo on kiinnostava tilanne, kun sä oot itse päässyt kasvuyrityksessä niin rakentamaan sitä ja, ja sä niin sanoit ottamaan ulkopuolisia hallitustoimintaa mukaan. Minkälaisia kriteerejä tai määreitä tai ajatuksia sulla niiden ihmisten kohtaan on ollut, kun sä oot sitä valintaa tehnyt, että minkälaisia tyyppejä tai kenen kanssa haluaisit tehdä töitä? Niin... Joo. No, nyt meidän nämä on myös sijoittanut meihin, nämä ketä me otettiin, ja meillä on tällä hetkellä sellainen tilanne, että meillä on siis hallituksessaan Katri Sipilä, joka on kirjoittanut esimerkiksi vastuullinen hallitustyökirjan, ja sitten hän on juristi taustaltaan, ja sitten on Mikko Ajub, joka on aktian entinen toimitusjohtaja. Ja, tota, ja sitten mä oon myös hallituksessa, ja mä en missään nimessä siis suosittele tällaista, että yrittäjä on itse hallituksessa, mutta koska me ollaan semmoisessa vaiheessa, että me ollaan hakemassa uutta sijoituskierrosta, niin mä oon nyt siellä siihen saakka, kun me saadaan seuraava sijoituskierros täyteen, niin sitten mä poistun niin sieltä. Et nyt mä oon niin toimitusjohtajana ja hallituksen jäsenen. Ja silloin kun tätä hallitusta lähdettiin niin tekemään, niin mä mietin itse paljon niin sitä, että et just että mitä osaamista, ja mä lähdin itse asiassa siitä, että mitkä on ehkä ne omat heikkoudet tai mihin mä tarvitsen eniten apua, mitkä on ne semmoiset taidot. Ja, ää, siellä tuli kolme eri asiaa, mitä mä mietin, että mihin mä tarvin apua ja mitkä Mistä, mistä osaamista mulle tulisi itselle niin kuin toimarina hyvä fiilis, että mulla on nämä osaamiset siinä mun hallituksessa. Ja sieltä sitten löytyi, se, löytyi Katri ja Mikko ja, ja tota, seuraava, niin kuin, seuraava henkilö, jonka mä toivon, että sinne tulisi, niin olisi tämmöinen, joka ymmärtää vielä niin kuin vahvemmin, niin kuin vahvemmin startuppien sijoittamisesta ja niin kuin siitä niinku startup saas maailman ja sijoittamisen maailmasta, eli luultavasti sitten se tulee sen seuraavan sijoittajan kautta se osaaminen siihen. Tämmöinen polku tässä on ollut, mutta ei pelkästään ne taidot, vaan myös se, että me soiteltiin keskenämme, mä koin että he oli hyviä niin kuin heti ajatuksia, Meillä se homma, he soitti keskenään Mikko ja Katri, että heillä toimi, ja mun mielestä meillä on nyt tosi toimiva tämä meidän yhteinen peli siinä, miten me toimitaan. Toi on myös kiinnostavaa, että et, et, koetko, että tuleeko se arvo enemmän siitä, että et on niin kuin toimiva tiimi vai, vai äärimmäisen hyviä yksilöitä? Tai voiko tätä no on nyt hyvä kysymys. peilata tuolleen niin vaakakuppiin? Ehkä ei, mutta... Ei varmaan, niin. E, se, sanotaan ehkä toisinpäin sillä tavalla, että jos se ei toimisi hyvin yhteen, niin se ei toimisi. Ja jos ei olisi hyviä yksilöitä, niin silloin kuitenkin voisi toimia vielä, jos se tiimi toimii hyvin. Mutta... Äh, tässä tapauksessa se tiimi toimii hyvin, kaikilla on aika selkeät roolit ja niin kun, mun ne keskustelut ovat hyvin, niin, kun, niin kun, hyvin niin kuin pohdiskelevia ja semmoinen luottamuksen ilmapiiri. Tässä luottamuksestahan paljon puhutaan niin kun, tiimityössä. Minä niin koen, että siellä on semmoinen niin kun, luottamuksellisuus, että, että mä en ole siellä niin toimarina jotenkin paniikissa, et koko ajan. Niin voi olla monessa niin hallituksessa, että toimari menee aina sinne vähän niin hiki valuu otsalta, että mitenkään tässä nyt käy, niin mulle ei ole ollenkaan semmoinen olo, vaan enemmän, että heitä, mä oon lähettänyt ne matskut ajoissa, he on ne lukenut, ja sitten me pystytään keskustella, keskittyy olennaiseen. Ja heidän tehtävä on myös katsoa sieltä matskuista, että mikä on oikeasti sitä olennaista, ja onko siellä jotakin, mitä mä en ole ehkä huomannut. Et mäkin saatan helposti kuitenkin sitten jäädä johonkin tai olla näkemättä joitain asioita, mitä ulkopuolinen näkee. Hmm. Tuo tiimikemia on tietyllä tavalla kauhean niin kuin kiinnostava aihe tässäkin tapauksessa. Jos mennään vielä isompaan kuvaan, niin voiko hallitus toimia hyvin, jos ei se pelaa niin kuin tiiminä yhteen? Mun mielestä ei. Mun mielestä ei. Ei, ei, pelaa, niin kuin, ei voi pelata niin hyvin kuin se, että se pelaa hyvin yhteen. Et kyllä se vaatii sitä, että, että siellä on semmoinen ilmapiiri ja niin kun siellä pitää olla myös tiettyä luovuutta mukana. Siellä pitää olla sitä innovatiivisuutta, kykyä nähdä vähän pidemmälle. Ja jos siellä on henkilöitä, jotka vaikka dominoi liikaa tai ei anna toisille puheenvuoroa, niin siellä ei niin paljon saada niitä hyviä ajatuksia ja ideoita, kuin tuotu, Niin mun mielestä ei. Ja yksi ehkä semmoinen hyvä työkalu, mikä mua itseäni niin auttanut siinä, kun on tehnyt kun tiimityötä, niin on se, että että on esimerkiksi tehty jotain persoonallisuustestejä. Mä itse tunnen parhaiten enneagrammin, mutta on monia muitakin. Niin se, että jos on tehty jotain tämmöisiä testejä, niin pystyy niiden kautta myös puhumaan vähän, että mä oon hei tämmöinen. Mä oon myös esimerkiksi meidän hallituksen mä oon näyttänyt. Mä oon 7 ja 8 tyyppi, mun vahvuudet on näiden testien mukaan nämä, heikkoudet nämä. Ei ne ole salaisuuksia. Ne on parempi että tietää, koska ne pystyy myös haastamaan mua sit niissä jutuissa. Ja silloin mä voin olla täysin oma itseni, että mun ei tarvi yrittää esittää, että maan joku joku toisenlainen henkilö. Ja ollaan me puhuttu vähän myös, että mitä, mitä he on. Ja mun omassa tiimissä taas Prönössä, niin, niin siellä me ollaan tehty kaikki ne. Ja tota, ne selvitykset on ollut ihana itse asiassa, että meillä enneagrammityylit on kaikilla ollut eri. Mm. Ja sitten me ollaan voitu käsitellä niitä, että hei kun tämä on nyt ja tyyppi kakkonen, niin sille on tosi tärkeä kaikki sosiaaliset suhteet, ja että kaikki voi hyvin, kun taas kasi voi olla tyyppinä, että nyt mennään ja jyrätään ja ei nyt niin välitetä. Että voiko kaikki hyvin, niin se, että pystytään niin kuin myös alkaa puhumaan niistä asioista, että me ollaan vähän erilaisia, me nähdään asiat eri tavalla, ää, kuin että jotenkin se oma näkökulma olisi siis se ainoa oikea, koska se ei koskaan ole niin. Mä luulen, että te olette... Hyvin pitkällä, tietyllä tavalla edistyneessä päässä tuossa ehkä teidän tekemisessä. Voisin kuvitella, että läheskään kaikkialla näitä asioita ei ajatella ihan noin, noin sivältä. Ja sitten toisaalta kun miettii sitä, että no, ollaan paljon puhuttu Prönöstä, mutta ehkä voisit valaista sitäkin, että kun toi tiimin kasaaminen ei ole helppoa, mutta prönö on nimenomaan syntynyt juuri siihen, että tätä voitaisiin tehdä niin kuin helpommin ja fiksummin ja tunnistaa niin kuin erilaisia osaajia Joo. ja saattaa heitä yhteen. Joo, eli me ollaan alusta, mistä voi löytää osaajia, et, eikä pelkästään sen niin kuin taitojen mukaan, vaan myös arvomatcheja. Me pystytään yhdistämään henkilöitä, joilla on vaikka unelma mennä johonkin tiettyyn toimialaan tekemään projekteja, ja sitten on sen toimialan niin kuin, toimija, joka etsii just tätä, tämän tyylistä henkilöä. Niin me autetaan siinä matchingissa näiden ihmisten ja yritysten välillä. Minusta tuo niin hieno ajatus sinänsä, että, että puhut tuosta arvomatchingista, että et, et se otetaan myös huomioon esimerkiksi teidän alustalla. Ja no. ihminen pystyy hakemaan arvojensa mukaista toimintaa tai toimijaa, tai sitten niin toimija pystyy hakemaan omia arvojen mukaista ihmistä. Ja, ja tosta ehkä jos mennään siihen, että, että niin kuin puhutaan taas tulevaisuuden hallitusammattilaisuudesta, niin mitä sä näet, että mitkä niin kuin ominaisuudet siellä on tärkeitä yksilöllä? Mit, mitkä on niin kuin, millainen on hyvä tulevaisuuden hallitusammattilainen? Mun mielestä... Tämäkin on, niin kuin, tämä on hyvin vaikea kysymys, koska tässä on monta eri niin kuin näkökulmaa. Mutta ehkä se keskeinen ajatus on, niin kuin, jos joku henkilö mietti, mitä hänen tulisi kehittää itsessään, että hän olisi sitten tulevaisuudessa hyvä hallitusammattilainen, niin minä aina lähden, lähden niin kuin siitä, että, että, että tunne itsesi, kuka sä oot, mitkä on ne sun vahvuudet, mikä sinua inspiroi, mikä sua kiinnostaa. Että jos sua kiinnostaa vaikka vastuullisuus niin lähde rakentamaan sitä sun omaa niin osaamista just sinne puolelle. Ja yritä löytää aina se oma polku. Että älä, älä kopioi niin kuin muita. Mun yksi äh, yrittäjäkaveri soitti tuossa pari päivää sitten. Ja hän, hän sanoi, että hän voisi myös itse asiassa mennä tekemään se Harvardin, Harvardin kurssi. Ja, että hän haluaisi tehdä enemmän hallitustyötä. Ja hän on tämmöisessä vastuullisessa yrityksessä duunissa. Ja sitten mä sanoin, että älä mene sinne. Että, että, että eti mieluummin... Niin kuin, että, joku kurssi, missä on vastuullisuudesta ja hallitustyöstä. Et se on, silloin sä vahvistat sitä sun omaa juttua. Ja tämä on niinku semmoinen mun yleinen vinkki, että etsii sen oman jutun, ja se mistä on aidosti intohimoinen, ja ää, lähtee niin sen päälle rakentaa. Mutta on totta kai havaittavissa tiettyjä asioita, mitkä tulevaisuudessa, tai tällä seuraavan 50 vuoden aikana on tärkeitä. Ja siellä on just esimerkiksi vastuullisuus ää, teemana, ää, tekoäly on teemana, digitalisaatio, turvallisuus, kaikki yksityisyys, privacy-asiat, iene, ja sitten on tietenkin toimialoilla on hyvin erinäköisiä juttuja. Mutta että sä voit lähteä noita miettimään, mutta kyllä mä aina palaisin mieluummin siihen, että kuka saa tunne itses, oma persona ja niin kuin lähde rakentaa niiden asioiden päälle, kun sitten vaan, että hei nyt kaikki menee tekoälyyn, niin mäkin menen sinne. Niin sä et silloin tule erottumaan samalla tavalla kuin että sä etsit sen oman tärkeän juttus. Ja, ja, eli tuo on käytännössä persoonapeliä tietyllä tavalla ja persoonien yhteispeliä. Joo, ja, ja, ja sitten just se, että kun nyt tässä jos mennään sinne niin kuin tiimi, tiimipuolelle, niin se, että, että kun rakennetaan hallituksiin, niin aina lähtee miettimään, että mihin se yritys on menossa, mitä osaamista, millaisia niin persoonia sinne tarvitaan ja sitten lähdetään etsimään niitä. Ja mun mielestä on tosi tärkeää, että on ä, yrityksellä, jos yrityksellä on tietty missio, visio, on tietyt arvot, niin nämä myös mätsääntyy niihin henkilöihin, koska ei ole mitään järkeä olla jossain hallituksessa, jos ei ole aidosti niin kuin kiinnostunut siitä firmasta, sen toimialasta, sen visiosta, sen missiosta. Mun oma tämmöinen mentori, Christian Berthe, Amazonin ranska logistiikan entinen toimari, niin se, sen se sanoi kerran silleen, että hänestä niin kuin just, ei pitäisi olla toimarina yrityksessä, jos ei aidosti ole niin kuin innostunut siitä yrityksestä. Ja sama on mun mielestä niin kuin hallitustyössä. Et jos, et saa, jos ei saidosti sua kiinnosta, inspiroi, niin älä, älä mene sinne. Sä et ole oikea tyyppi siihen. Mm. Niin, koska tuskin se silloin oikeasti saat aikaiseksi niitä asioita, ehkä mitä itse haluaisit viedä aikaiseksi, tai sitten toisaalta, mitä se yritys tarvisi. Niin, sä et ole paras henkilö sille yritykselle, palvelee niin sitä yritystä. Toi on, toi on myös sellainen asia, mitä ei ehkä ihan perinteisesti ole välttämättä mietitty, kuinka hyvin arvomaailmat mätsää, kuinka, mikä se mun motivaatio oikeasti on. Totta kai varmasti niin kuin jokainen, jokaisella on jonkunlainen into, joka mukaan lähtee, tuskin kukaan vasten tahtoa menee mihinkään. Mutta ylipäätään tuo ajatus, että miten se nousee tänä päivänä varsinkin, koska yrityksiltä vaaditaan sitä visiota, yrityksiltä vaaditaan roolia yhteiskunnassa. Ja, ja se, että niin kuin mitä se yksilö siihen vastaa? Mitä, mitä mä pystyn tuomaan siihen oikeasti, että se arvo jollain lailla toteutuu? Kauhean kiinnostava juttu. Ja arvot on vaikea kysymys. Se, se ei ole sellainen, että, että kaikki tietää omat arvot. Ne arvot muuttuu. Mulla, mä itse tein ison arvotyöskentelyn tosioita, joitain vuosia sitten, niin se vei puoli vuotta, että mä niin löysin ne omat arvot. Ja sitten kun elämässä tapahtuu erilaisia asioita, saa perhettä tai tulee jotain tragedioita, niin ne arvot muuttuu ja voi ne muuttuu muuten, muutenkin ja muuttuu koko ajan. Niin se, että sä on jatkuvasti myös miettimään sitä, että mikä on itselle niin tärkeää. Voi myös olla, että sulla on tärkeä, tosi tärkeä arvo on turvallisuus ja siihen liittyy myös se, että sulla on rahallinen turvallisuus ja sen takia sä otat useamman niin että sulla on rahaa. Se voi olla myös mutta en, mä, en mä tiedä, onko se, se paras niin taas sitten arvomäät yritykseen, mutta se voi myös olla, että se on sulle semmoinen arvo ja sen takia sä haet niitä. Ää, yksi juttu tähän liittyen, mikä mulla tuli mieleen, minkä mä halusin myös nostaa, on se, että mun mielestä on myös eettistä miettiä, kuinka monta hallituspaikkaa voi ottaa itselleen. Ja tästä puhutaan liian vähän. Eli ää, kuinka, monta, yritykse, kuinka monessa yrityksessä tai organisaatiossa voit oikeasti samanaikaisesti olla hallituksessa ja antaa sinne niin kun, sitä omaa osaamista ja, ja omaa aikaa. Harvardissa siitä puhuttiin silloin vuosia sitten, ja mielestäni siellä silloin oli, että, että kolme olisi semmoinen niin eettinen määrä, tai niin kuin hyvä määrä, mutta Suomessa niin kuin, täällähän on niin kuin, voi olla 15 ja, ja niin kuin näin, ja paikkaa, mutta se on itselle ollut tosi tärkeää, että mulla on koko ajan tietty semmoinen rajaus siinä, että kuinka monta hallituspaikkaa mulla on. Että ää, mä oon just poistunut, yhdestä hallituksesta, ää, tota, äm, kun se myytiin se yritys. Ja tota, sitten mulla on vapautunut siihen niin kuin yksi paikka. Ja sitten mä oon taas nyt tässä, tässä kohtaa elämää, niin kuin mietin sitä, että, et itse otanko mä si voinko ottaa siihen toisen vai onko mä nyt vaan tässä prönössä. Mutta koko ajan joutuu niin kuin miettimään sitä, että ei, ei haali liikaa, että siellä CVs olisi jotain merkintäjä, niin merkintöjä, vaan myös, että, sä oot vastuussa sille yritykselle, että sä sit oikeasti myös autat sitä yritystä. Kyllä, kyllä. Ja niin kuin sanoit, eihän tuosta hirveästi puhuta. On hallitusammattilaisia, joilla on kahden käden sormilla pitkästikin niitä yeah. pestejä, mutta toki jokainen sitten varmasti toivottavasti arvioi sitä omaa kykyä ja muuta, mutta hyvä pointti. Mä mietin vielä ihan niin kuin ajatuksena loppuun, palataan siihen alkuun, mistä sanoit, että tulevaisuuden hallitustyössä sen muutoskyvyn ylläpitäminen on ehkä niin kuin yksi tärkeimpiä juttuja. Ja jos, ja kun tätä nyt kuuntelee vaikka ihmiset, jotka haluaisivat parantaa sitä oman hallituksensa muutoskykyä ja miettiä, että miten sitä niin kuin voidaan viedä pidemmälle, niin mikä siinä olisi sun mielestä ensimmäinen askel, mikä pitäisi ottaa niin kuin tarkasteluun ja muutokseen, että jos haluamme lisätä vaikka meidän firmahallituksen muutoskykyä? No se, että siellä on sitä erilaista osaamista, monimuotoisuutta. Ähm, onko jotain aihealueita, teemoja? Ähm, missä ei ole osaamista. Voidaanko siihen joko ottaa osaajia sinne hallituksen sisään, tai sitten ulkopuolisia tämmöisiä neuvonantajia, jota hallitus esimerkiksi käyttää. Tarkastelisin sitä. Ja sitten niin myös ihan, että miten se tiimi toimii yhteen. Niin kuin, se tiimi, sä mainitsit tiimikemia, niin se on hyvä, hyvä niin kuin sana tähän, että että millainen se tiimikemia on, että pystyykö he aidosti miettimään niin kuin out of the box innovatiivisesti, uudella tavalla. Onko siellä henkilöitä, jotka pystyy ehkä niin haastamaan tai heittämään niitä, niitä tärkeitä kysymyksiä, että mitä jos? Mun mielestä se on yksi tosi hyvä kysymys. Että mitä jos näin kävisi? Mitä jos me voitaisiin valita, millainen tulevaisuus on? Mitä jos? Niin, niitä, jotka pystyy käydä tuon tason keskusteluja, eikä vaan sitä, että miltä se Excel näyttää. Hmm. No on ehkä sellaiset mun vinkit tähän. Hyviä vinkkejä. Kiitoksia Helena kovasti. Ihan mahtava keskustelu. Oli tosi hieno saada sut mukaan tähän. Oli ihan olla täällä. Kiitos hei sulle, kun kutsuit. Kiitos. Kiitos.